Moikka! Tervetuloa seuraan Weekend-vlogiin. 2 päivää ollaan Weekend-festivaaleilla ja mä kuvaan tästä vlogin sitten. Timantit nassussa ja... Weekendeille! Cheers! No niin, me ollaan matkalla Weekendeillä. Meillä ei ole vielä mitään aavistusta, mitä odottaa täältä viikon lopulta. Se selviää. Nyt on matka kohti Weekendeille. Mikä fiilis? Wow! Ihan vitu kova. Tästä tulee jotain niin siistiä tässä viikonlopussa. Minä voitin! Eli vissiin vähän uppos! Mut hei, loistavas kapa oli! Kiitos osallistujille kaikille! Cheekin yökerhossa. Ei oo cheekkiä näkynyt. Ei oo cheekkiä näkynyt kyllä tällä kertaa. Se on tosi kauan. Niin sä oot. I'm gonna go get some more.
jatkot? Mä mennään tänään Maxineen jatkoille. Just that.